päästään pelaamaan huikeaa suomalaista Osua Laaka Go'n Reuna-peliä, joka on vähän niin kuin curling. Oletteko muuten pelannut ikin curlingia? Eipä tullut pelattua. Eikö? Telkkarista seurattu lujasti. Okei, no kerrotaan vielä säännöt. Eli teillä on 5 kiekkoa ja tarkoitus on saada mahdollisimman monta kiekkoa tänne pistesektorille. Heittotyyli on vapaa, saa mennä täällä reunoja pitkin ja ehkä pitääkin kilkata kaverin kiekko pois tuolta pistesektorilta, jos meinaa voittaa. Lopuksi pisteet ynnätään yhteen. Jukka on täällä virallinen pisteenlaskija. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Ja ensimmäiseksi mennään harjoituskierros, heitetään 1 kiekko ja kumpi saa paremman pisteluvun, sillä saa sitten päättää, että aloittaako vai laittaako kaverin aloittamaan. Heittääkö Jari vaikka ekan heiton? Sopii. Noniin. Noniin. Nyt päätetään, että kuka lähtee sitten kisaan. Vähän jäi tyngäksi. Joo. Jatkamme ja Tompan heitto sinne. Varmuuden vuoksi vähän hidastaa vielä. Ja... Mutta Tom, haluatko aloittaa vai laitko Jari aloittaa? Ehkä se paremmin, että Jari aloittaa. No niin. Siitä se lähtee sitten. Siitä se lähtee tämä kisa. Ja aika tiukka tuomari on sitten. Linjatuomarina täällä. Oho. Aika paha. Kakkonen. Ja jos rikkoo rajan, niin se on aina se isompi. Selvä. Otetaan. Menikö kolmonen? Meni, se on kolmosen no niin, rajalla. Tuli sitten oikealta ohi sieltä, kata, mikä on Jarin vastaus. Niin... Kato. Se on ykkönen. Se on tasapeli tällä hetkellä. Mutta paljon voi vielä tapahtua. Tomilla on niin pitkä käsi, että se on tuolla melkein puolessa välissä, mutta kato. Reilun peli hengessä. Nimenomaan. Sitten Jarin heitto. Sielläkin oli reilua peliä. Aika tiukka. Mikäs siellä on tilanne tällä hetkellä? Sellainen tilanne, että täällä on sinisellä 3-5 ja sitten 4 punaisilla. Eli Tommo vielä pisteen voitolla. Kyllä. Lähdetään tokavikaan heittoon, siellä keskitytään selvästi. Joo, ja nyt kaveri auttoi kaveri no vähän. No niin, taas kilkattiin. Ahtaaks menee. Mut kerkee romuttaa vielä koko paka. Keskittynyttä heittoa. Joo. Okei, nyt on vika heitto. Mikä siellä on tilanne? Nyt punaisilla 3-5-7, sinisillä 3-3-6-8. Okei. Pinnan ero. Eli nyt pitäisi mennä ainakin sinne ykkösen kakkoon. Niin. No niinhän, niinhän se räjähti. Niinhän se teki. No niin, mutta siellä on yksi heitto. Turha mennä vielä niin kuin pidemmälle asioissa. Mikä siellä on? Oota. 4-5-6. Joo, mutta odota, kato. No mä odotan, että millä taktiikalla laitaako kaikki ihan... Niin, kyllä ihan auttokaveri. Niin. Ja mikä? Lopputulema on siniselle 4. Eiks niin? Mm. Punaiselle 4-7-9. Se oli aika murska voitto. Tuossa oli hei, Nyellen Aldrig oli toi kaikki. Joo, kyllä. Joo. Se oli hienoja vetoja. Kiitoksia.